Moikka moi! Maaliskuun Loot Crate saapui tänään pyhien jälkeen ja kaikkien muun jälkeen mulle vihdoin ja viimein tai hain postista. Ja mä olen tän jo unboxannut, joten tällä kertaa tehdään vaan näin, että mä näytän mitkä tuotteet tähän kuului. Ja aloitetaan tästä pinssistä, mikä on ihan siistin näköinen. Maaliskuun aiheena Loot Crateillä oli Versus. Ja tän näköinen pinssi. Nämä on tosi makeita. Ennenhän nämä oli vissiin ihan semmosia rintanappeja halvempia versioita. Nyt tää on ihan niinku pinssi. Ja yllättävän painavaa matskua, et ihan laadukas. Sellainen. Sitten yes. Marvelilta ihan virallinen lisenssituote, joka on Loot Crate Exclusive BioWorldilta. Eli tämmönen käännettävä pipo. Ja tää päällipuoli on vähän tommoista viininpunaista mesh-tyylistä. Ja logostakin voi päätellä, eli Daredevil-aiheinen. Ja sitten kun tämän kääntää, niin sisäpuoli on tämmöistä harmaata meshia. Ja logosta, jos joku tunnistaa, tai monet varmaan tunnistaakin, eli Punisher. Ja tykkään ehdottomasti tästä sisäpuolesta enemmän. Toivottavasti tänä vuonna näin keväänkorvalla ei paljon enää tämmöistä paksuja pipoja tarvita, mutta jotkuthan tykkää niitä käyttää kesät, talvet, joten ei siinä mitään, ihan tyylikäs. Olen erittäin tyytyväinen. Maaliskuun boksissa luvattiin Harlekin aiheinen Exclusive-tuote. Ja minäkin kuulun joukkoon, joka olisi toivonut jotain figurityylistä, mutta se on sarjakuva. Elikkä tän näköinen Harley Quinn Loot Crate Exclusive jälleen kerran. Ja DC Comicsin numero 1, One Shot. Ja tää on kyllä ihan törkeen makea tää kuvitus tässä kannessa. Ja tää on pahvitettu, en tiedä raskinko aukaa tätä ainakaan nyt ihan kiinnostaisi totta kai tää selata läpi, mutta saa nähdä. Vai jätänkö mä sen kirjahyllyyn tällaisenään toistaiseksi. Mutta sellainen Harley Quinn Exclusive tuote. Sitten, kuten tän kuun tossa Z-boxissa, sain myös Loot Crateilta tämmösen kierrätysmatskusta tehdyn lompson. Ja tän aiheena on yllättäen Batman versus Superman tai Superman versus Batman, ihan miten vaan. Ja nämä on vissiin yllättävän hintavia nämä kierrätysmatskusta tehtyt lompakot, että ihan ok, nyt mulla on näitä kaksin kappalein. Ja sitten AVP:ltä Alien vs Predator, ja sori mun ääni meinaa kadota johonkin. Tämmönen titaanifiguuri, eli Titans Final Figures. Ja se oli tämmönen mysteeripussukka, oli vähän tämmönen foliotyyppinen. Ja mä todellakin toivoin Predatoria, koska mä oon nähnyt videon, miten makea toi figuuri oli. Mutta sain Alienin. On siihenkin toki todella tyytyväinen. Ja kun mä tää unboxasin, niin tää tippui multa jo lattialle. Ja täältä hirtus toi häntäpyrstö tuolta. Mut sen saa sinne kyllä paikalle. Mä en nyt sitä vielä siihen laittanut. Mut on tääkin kyllä tää Alien ihan makee figuuri. Ihan kivoja yksityiskohtia tässäkin. Tuolla on toi päälaelta. Sitten tossa on se lätty. Aika badass. Ihan jees, kirjahyllykorista ei siinä mitään, mutta olisin halunnut Predatorin ennemmin. Mutta ihan ok. Sitten täällä on pohjalla tää Loot Crate vihkonen versus. Ja sitä täytyy selata tossa hetken päästä. Sitten tuli myöskin joku pelialennuskuponki Word Cash. Ilmaiseksi saa ladattua kännykkään tommosen pelin. Tyy kattoo, jos latailen. Kuvitusboksissa itsessään on tämän tyylinen ja aihe tosiaan se Versus. Hyvin vihertävän oloinen boksi. Näissä on kyllä makeet nämä kuvitukset, täytyy sanoa jotain väärinpäin. Elikkä tossa ton näköistä kuvitusta siellä.
Ja tai tuolla pohjalla on sitten ton näköinen. Katsotaan vielä toi teepaita. Nää on kyllä ihan jäätävän kokoisia nää paidat. Mä en ottanut sitä huomioon, kun mä tilasin. Täytyy varmaan yrittää vaihtaa toi paidan koko yhtä pienempään. Mutta siis, tää on tämmönen luonnonvalkoisen tyylinen paidan sävy on siis tämmönen luonnonvalkoinen. Tää päätynee yöpaidaksi. Ja Star Trek. Ja siellä on Spock. Mirror, mirror. Tykkäänkö mä tästä? No, niin kuin mä sanoin, niin tää päätyy mulla yöpaidaksi, mutta ihan cool kuitenkin joka tapauksessa. Siinäpä oli maaliskuun Loot Crate, palaillaan huhtikuun loppupuolella. Luultavasti tilaan senkin boksin. Jees, kiitti kun katoitte taas.